No, oltiin jäljessä sahauksista ja toimitukset oli myöhässä ja oli pakko saada niinku auton automatisoitua. Kun me tehdään keskenäkin vähän kauppaa ja sitten tämä läheisyys auttoi siinä, että jos jotakin ongelmia tulee, niin on lyhyt matka tulla korjaamaan. Ja no, meillä oli tavoitteet semmoiset, että saadaan niin kuin yksi henkilö tästä puistosta ja rukin ajo huomattavasti vähemmäksi. Sitten kaasua meni, se saatiin lähes kolmasosaan yhteen. No, tietenkin rahallinen hyöty siinä on aika suuri kulutus ja nopeus. Ja sitten tavara pysyy puhtaana, tuo lataaja laskee kappaleen määrin, että kaikki varasto pysyy koko ajan tasalla. Ja ne tavarat on, kun ne oli ulkona paljon, niin ne on nyt tuossa lämpimässä tilassa ja siinä ei ole mitään heittoja ja siinä on tosi paljon etuja muitakin, että ne tavarat saa muutaman minuutin sisällä saa auton. Ja hukkaprosentti jää tosi todella pieneksi, että se on muuttunut ihan oleellisesti. No, kaikki on ollut tyytyväisiä, kun tämä tuli, että ollaan vähän kaavailtu, että jos pikkusen suurennetaan toinen linja vielä, että hyvin on toiminut, ei muuta kuin sillä menetelmällä jatkakaan.